Tervetuloa Prime-makutestiin! Tässä toisessa makutestissä on Mount, Metamoon, Grape ja Lemonade. Ensimmäisenä on testissä Metamoon. Tämä maistuu aika makealta, jopa vähän tikkarilta. Katsotaan minkä väristä se on. Se on aika valkoista, mutta ehkä jopa vähän sinistä. Seuraavaksi on Lemonade. Tämä maistui vähän kirpeältä, ehkä vähän sitruunaiselta ja aika tujulta. Katsotaan myös tämänkin väri. Sekin on aika valkoista, mutta vähän myös keltainen. Viimeisenä on vuorossa Grape. Tämä maistui vähän viinirypäleeltä, mutta tosi oudolta, vähän hedelmäinen. Katsotaan tämän viimeisenkin väri. Se on vähän punaista. Tämä on ensimmäinen Prime, joka ei ole valkoista. Lemonade saa 4 pistettä, Grape saa 4,5 pistettä ja Metamoon saa myös 4,5 pistettä. Ensimmäisen makutestin paras oli Ice Pop ja toisen makutestin paras oli Metamoon, mutta ehkä vielä tulee joskus kolmaskin maisteluvideo. Kiitos kun katsoit videon. Hei hei!